kävelliä. Aamujuomaa. Jaksetaan taas päivä mennä. Et sillä, että koirat saa vähän nestettä, kun ne tarvii kuitenkin, niin se on, joo, niin se on aika tärkeä tää juotto. Mä tänään ajetaan varmaan semmonen 40. Vähän riippuu, että jos näyttää, että koirat menee hyvin, niin sit ajetaan vähän pitempi. Mä en tiedä, vähän huimaa, kun on kameraa ja kaikkee. Huikaamalla, hyvä tyttö, hyvä. Siinä on setteriä seassa. Joo. Se on tommonen maailman puudeli. Muut on sit siperihaskeja. Joo. Ihan puhtaita haskeja, että niillä on kennelliiton paperit ja on nimet paperissa. Hyvä, kaikki joi. Mitä? Kaikki joi. Joo. Hyvä. Hyvinvointi ja sit kaikki just, että juoko ne, syökö ne. Jos ei syö, onko joku hätä, mikä on. Ja just se, että ruoka täytyy olla niin kuin siis hyvälaatuista. Siinä pitää olla paljon rasvaa, proteiinia. Ja sieltä tultiin. Ja tämä jäi väliin. Se jäi väliin, mutta ei se haittaa. Me saatiin semmoinen melkein 50 siitä eilen. Kuulostaa paljolta, mutta kyllä se ihan hyvä ajo. Joo, joo. Semmonen, että ei ole Venäjä kaukana, kun tosta kurkkailee. Niin. Ollilla ollaan. Täällä on siis näitä laavuja, katoo vähän väliä. No niin, niin näytti olevan. Ja tuletkin oli eilen valmiina, kun mentiin. Joo, olipas meillä aika loistavat säkä, hei. Ei tarvinnut tuhrata. Joo.